Tapsa, tuossa oli juuri videopalveri, mitä siellä käytiin läpi. Käytiin vähän hoikat läpi ja ihan perusjuttuja. Virkistettiin muistiin vähän, että miten ne pelaa. Ja tota, sellaisia tärkeitä tota, juttuja, mihin me isketään huomenna. Niin, Helsinki vastaa Espoo huomenna. Minkälaisia tuntemuksia se herättää kapteenissa? No tietysti nämä on kauden odotetuimpia pelejä. Päästään taas haastaa HIK:ta. Ja näissä on aina se oma fiilis. Et kyllä näissä haluaa aina pelata ja tietysti voittaa. Et sitä lähdetään huomenkin hakemaan voittoa. Luuletko, että europelit painaa HIK:n jaloissa? Ei missään nimessä. Niillä on todella laaja materiaali ja niillä on heittää miestä kentälle. Ei missään nimessä. Vielä loppuun, minkälaisia terveisiä faneille ja yhteistyökumppaneille? Ei muuta. Tervetuloa huomenna tänne Tapiolan urheilupuistoon. Tämä on kauden hienoin tapahtuma täällä Tapiolassa. Me ollaan valmiit haastaa HIK:ta ja tehdään kaikkemme, että 3 pistettä jää tänne Tapiolaan. Tervetuloa.